No niin. Eli mistä me puhutaan tänään, Tope? On se luonto ja ympäristö. Kyllä. Joo. Mistä? Luonnosta. Kyllä. Mistä me puhutaan? Kato. Mistä? Joo. Kysymys. Mistä? Mistä? Mistä me puhumme? Mistä me puhutaan? Mistä? Luonto? Luontosta. Luonnosta, kyllä. Luonnosta. Luonnosta, joo. Ja ympäristöstä. Ympäristöstä ja eläimistä. Eläimistä. Eläimistä, metsästä. Metsästä, kyllä. Elämäistä, metsästä. Joo. Mikä tämä on, JNE? Mitä se tarkoittaa? En tiedä, mikä se. Englanniksi se olisi tämä. Et cetera. Joo. Yeah. Suomeksi tämä ja niin edelleen. Mä kirjoitan. Ja niin edelleen. Yeah. Joo. Kyllä. Se on hyvä tämä. No niin, kyllä. Ja niin edelleen. Joo, Tope. Joo. Kyllä. Lyhyesti. JNE. Joo. Okei. Okay. Nyt harjoitellaan. Nyt kokeillaan. Aloitetaan tästä. Numero 10. Tope, haluatko sä ottaa tämän? Haluat nähdä jonkun metsän eläimen. Kyllä. Mitä sä puhut mulle, jos haluat nähdä jonkun metsän eläimen? Eläimetkö? Eläin, eli yksi. Eläin. Joo. Yksi eläin. Eläin. Animal. Animal, niin. Kyllä. Eläimen. Haluatko nähdä jonkun? Joo, haluan nähdä. Sinä haluat nähdä, okei. Okay. Kerro mulle. Kerro. Joo, mä haluan nähdä jonkun metsän eläin esimerkiksi karhu tai... Okei. Okay. Tope, kato. Mun lempinimi on Seni. Sä voit sanoa, hei Seni, kuule, listen. Okay. Joo. No niin. Seni, kuule. Joo. Mä haluan nähdä jonkun metsän eläimen. Joo, sano, minkä eläimen haluat nähdä? Mikä eläin? Karhu. Hyvä. Joo, yksi karhu, eli karhu. Yhden. Joo. Yhden karhun. Joo, haluan nähdä karhun. Okei. Okay. Oho, sorry. Karhun. Tai monta herbiä. Monta mitä? Anteeksi. Herbiä. Herbi. Mikä se on? Hirvi. Hirvi. Niin, herbi. Okei. Okay. Joo. Oot sä nähnyt koskaan sitä? On mä nähnyt, mutta se vaan liian kaukana. Okei. Okay. Ei lähellä. Joo. Entä karho? En. Onneksi. Kyllä. Okei. Okay. Koska se voi olla vaarallista. Can be dangerous. Joo, olla vaarallista kyllä, jos siellä olisi karhu. No niin, karhun tai hirven. Hirven. Joo, jos yksi. Hirven. Hirven, niin, okei. Okay. Kyllä. Miksi? No, koska minä en nähnyt tuommoinen eläin. Hyvä. En ole koskaan nähnyt. Tosi hyvä. Joo. Niitä. Niitä, kyllä. Niitä, joo. Joo, en ole koskaan nähnyt niitä. Okei. Okay. No ehkä sitten, ehkä ei, siis ei metsä olisi hyvä paikka, vaan joku eläintarha, suu.
Joo, olen törmännyt. Karhu, koska karhu on, voi olla vaarallista kyllä, jos karhu Joo. on siellä metsässä. Kyllä, tosi hyvä. Joo. Okei. Kiitos. Mitä vielä sanot? Haluatko vielä ehkä vielä pari lausetta? Mutta somissa mä näen, että keitto. Suomessa? Joo. Minä näen, että oksakertainen keitto. Onko se keitto? Fox? Keitto. Joo, box. Okei, joo. Suomessa olen nähnyt kerran. Oliko kerran? Yksi kerta. Yksi, niin, yksi kerta. Joo, kerran. Kerran. Yksi kerta, one time. Joo. One time. Kerran. Ja, kerran. Yhden kettu. Joo. Kettu ja kettu. Sitten nyt yhden. Yhden. Onko se keidun? Joo, kato. Kettu. Kettu. Joo. Keton. Hyvä. Kuka siellä auttaa? Kettu. Joku siellä, joo. Ketun. Niinkö? Joo. Laitetaan noin. Ketun. Joo. Ketun. Kettu, kyllä. Joo, se ketun. Ah, okei. Okay. Joo. Kerran ketun. Kyllä. Ja kettu, eli perusmuodossa, hetkonen, sana on tämä. Mä kirjoitan vielä tänne, eli kettu. Niin. Kettu, fox. Joo, joo. Fox, kettu. Ja sitten tämä QPTTT oli kaksi, nyt yksi. Tuli yksi. Kyllä, joo, ketun. Mutta se on, onko toi genitiivi? On, akkusatiivi. Joo. Mutta kyllä genitiivi sanoo vaan noin. Kyllä. Ei mitään. Joo. Jos yksi, kyllä. Jos yksi, sitten sanan lopussa on tämä n. An. Joo. Okay. Hirven, n, karhun, ketun. Kyllä. Jos yksi. No, joo. Sama kuin jos mä sanon katto, se tuli katon. Katto. Katto, roof, niin. Roof. Niin, roof, niin, katto. Joo, joo, oho, anteeksi, mitä tapahtui? Kyllä, kyllä, Tope, joo, okay. Mutta mulla on tässä hetkinen vahinko. No niin, nyt on hyvä. Okei, no entä sitten, kiitos Tope. Joo, kiitos. Joo, kiitoksia sulle, no entä sitten Boris. Numero 10, sama tilanne. Sinä haluat nähdä jonkun metsän eläimen. Mitä sä puhut mulle, Boris? Okay. Joo. Okay. Kiitos. Mikä henkilö? Kenelle minun... Sinä puhut mulle. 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 Okay. Kyllä. Opettaja kuule. Joo, opettaja kuule. Joo. Haluan nähdä esimerkiksi Ilves. Ilves. Joo. Ilveksen. Joo, yksi. Kato, nähdä Ilveksen. Ilveksen. Joo, joo. Ilves, Ilveksen. Hyvä. Joo. Koska minä pidän kissalaista. Joo. Koska mä ehkä tykkään. Boris. Tykkään. Tykkään. Joo. Okay. No, joo. Eli koska mä tykkään puhekieltä. Tykkään. Koska joo. Mä tykkään. Kissa eläimistä, kyllä. Kissa eläimistä, joo. Kissa eläimistä, se on helppo sana.
Joo. Easy word, Boris. Kissa eläimistä. Joo. Joo. Okei. Okay. Onko sulla kissa kotona? Joo. Entä ilves? Ei ilves. Ei. Joo. Sä voit lisätä. You can add. Mulla? Mulla on helppo ja kissa. Joo. Helppo, mutta kissa. Joo, mulla on kissa kotona. Joo. Kissa kotona. Kissa kotona. Kyllä. Okei. Tuota, ilves, joo. On suomalainen hyvä elokuva tästä eläimestä. En muista, mikä olisi nimi, mutta on olemassa, on tosi hyvä suomalainen elokuva, leffa tästä eläimestä. Nyt mä en vain muista, mikä sen nimi oli. Pitää tarkistaa. Okei, hyvä. Boris, ota vielä sitten numero 9. Seuraava tämä. Okei, olit metsässä ystäväsi kanssa. Pelkät jotakin eläintä, mitä? Joo, minä tosi pelän karhu. Joo, kato, tämä tilanne, sinä olet nyt metsässä minun kanssa. Sinä pelkäät, puhu mulle, puhu. Puhu minulle, sanoiko sinä? Okei, okay, okei. Okay. Joo. Okei, okay. Opettaja kuulee. minä pelon tosi karhun. Mä pelkään, joo. Pelkän, joo. Tosi karhu, koska... Jo. Tosi paljon. Tosi paljon, joo. Mitä? Partitiivi? Karhu. Karhua. Karhua. Joo. Karhua. Kyllä. Koska tämä eläin on tosi vaarallinen. Onko vaarallinen? Joo. Joo. Hän, tai ei hän, vaan se voi tappaa. To kill. Joo. Joo. Kyllä. Tämä eläin voi tapaa ja se on se juoksee nopeasti, tosi joo, nopeasti. Joo, se juoksee tosi nopeasti, kyllä. Eli tosi nopeasti on vaarallista tämä, joo. Tai se eläin on vaarallinen. Voi olla. Vaarallinen. Kyllä. Joo, joo, mä voin kirjoittaa. Karhu voi olla. Vaarallinen. Kyllä, vaarallinen. Joo. Juostan. Let's run away. Boris, juostan pois nyt. Joo, okei. Okay. Okay. Hyvä, hyvä. Hyvä, kiitoksia. Entä sitten, jos on susi, Tope? Susi? Susi. Wolf. Joo, susi. Niin, mitä sä pelkäät, sano? Mä pelkään susia. Sutta. Joo, jos on yksi, jos yksi sutta, jos paljon sitten susia. Olet oikeassa. Joo. Mikä on sutta? Sutta. Asutta. Joo, jos yksi. Ja. Susi. Niin. Sutta. Jos paljon. Susia, kyllä. Susia, niin. Joo, ei yksi. Paljon. Jos on monta. Sutta. Joo, joo. Monta sutta, kyllä. Monta sutta. Monta. Mä voin kirjoittaa. Sutta. Monta sutta. Aivan oikein. Monta sutta. No niin. Okei, puhu mulle. Puhu.
Sinä olet metsässä minun kanssa ja sinä pelkäät sutta tai susia. Puhu mulle. No niin, anteeksi opittaja. Minä pelkään metsässä esimerkiksi kesällä. Täällä on joskus kykärmi. Okei. Okei. Okay. Entä muita käärmeitä? Pelkäätkö sä muita käärmeitä? No. Susi ja myös susi. Mä pelkään susia. Mä pelkään kyykäärmeitä. Kyykäärmeitä ja? Susia. Ja susia, kyllä. Joo. Okei. Okay. No, miksi? Miksi sä pelkää? Esimerkiksi kyykäärmeitä. Joo, ovat on varallinen. Kyllä. Kykärmi on varmasti myrskyllinen. Okei. Myrskyllinen ja susi. Joo. ne on vaarallisia, kyllä. Joo, ne on vaarallisia. Eläimiä. Joo, kyllä. Kyykärme esimerkiksi voi purra. Ne. Ja susi. Ja susi voi tappaa. On tappaa syöpukua. Kyllä. Ja syödä. Niin. Joo, se voi syödä meidät kokonaan. Ehkä, en tiedä. Mä en ole koskaan nähnyt sutta, mutta mä olen nähnyt pari kertaa esimerkiksi ketun. Joo, ketun. Joo, mutta mä susea tai karhoa en ole nähnyt koskaan. Joo. Näenotko toi kyykärmi? En ole nähnyt koskaan. En. Onneksi, koska mä pelkään käärmeitä. Ja. Entäs toi, mikä se on bi? Mikä se on? Mikä? Bi. Mikä se on? Ampiainen. Niin, ampiainen. Kyllä mä pelkään. Joo, jos niitä on paljon. Joo, mitä se aina on paljon? Joo, ampiainen. Mä voin kirjoittaa sulle hetkonen, mihin mä kirjoitan tänne. Ampiainen. Joo. Ampiainen. Joo, kyllä mä pelkään, jos niitä on paljon, ampiaisia. Ampiaisia. Joo. Sekin voi olla vaarallista. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Hetkonen, noin. Mikä se mitsankana? Mitsankana. Joo. Onko se vaarallinen lintu? Ei tosi vaarallinen, mutta se vain häiritsi. Aijaa. En mä ole koskaan nähnyt, mutta kyllä metsäkana. On olemassa kyllä metsä. Mä voin kirjoittaa hetkonen. Metsäkana. Onko niitä Suomessa? On. Joo. En ole koskaan nähnyt. Mä näen vain yksi. Okei. Okay. Yhden kerran. Joo, okei. Okay. Kerran, joo. Niin. Metsäkana. No niin. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Akash, ootko sä täällä? Akash, oletko täällä? En kuule mitään. Kyllä. Olet täällä. Hyvä. Joo. Mitä metsäeläimiä sä pelkäät? Mä en pelkää mistä. En pelkää mitään. Mitä? Joo. En pelkää mitään. Hyvä. Okei, sä oot rohkea. Niinkö? Sä oot rohkea. En ole rohkea, mutta olin syntynyt metsässä. Okei. On joo. Vallinen juttu mulle. No niin. Joo, en pelkää mitään. Ei tosi mitään. Hyvä. No, haluatko sä nähdä jonkun metsäeläimen? Haluatko? Kyllä, mä haluan. Joo. No, minkä?
Minkä metsäeläimen haluat nähdä? Mä haluan nähdä susia, karmeita ja karhuja. Joo, haluan nähdä. Hetkonen, mä kirjoitan. Haluan nähdä. Jos yksi susi, suden. Akas. Joo, sitten. Suden. Suden. Susi, suden. Okei. Okay. Ja jos yksi käärme. Kaarmeen. Hyvä. Joo. Käärmeen. Kyllä. Joo. Miksi? Mitä sä teet esimerkiksi käärmen kanssa? Haluatko? Ehkä maista? Ei. Suomessa en nähnyt kaarta vielä. Ja mä haluan nähdä, että millainen se on. Okei. Okay. Okei. Mistä sä oot kotoisen? Mistä sä tulit tänne Suomeen? Mistä sä tulit? Kotoisen Pakistanista. Pakistanista, okei. Okay. Onko siellä paljon käärmeitä? Tosi paljon. Okay. Entä susia? Onko susia? Joo, kyllä siellä on pohjoisosassa. Okay. Mutta Pohjois-Pakistanista. Pakistanissa. Joo. Entä karhoja? Onko karhoja? Ei. Ei ole karhoja. Joo. Okei. Okay. Kettuja? Joo. On. Kyllä. Kyllä. Entä ilveksiä? Ilves? Ei. Ei ole. Kyllä. Okei. Okay. Mikä on sun lempieläin? Lempi. Susi. Susi, joo. Mun lempieläin on kissa. Kyllä. Kissa on sama, koska kissa on villieläin myös. Joo, kyllä. Joo, se voi asua kotona esimerkiksi Suomessa. No joo, ei ole ehkä kodittomia kissoja tai tosi vähän. Mm. Ja mä tykkään, mulla ei ole kissa kotona, mutta mä tykkään. Tosi paljon. Mä haluaisin kissan. Joo, mustan kissan. Että olisi kokonaan musta. Joo. Tai sitten harmaa kissa. Okei, okay. Ehkä joskus katsotaan. Nyt ota vaikka numero 8. Ota tämä tilanne. Voisitko lukea sen, Akas? Joo, kyllä. Joo, kiitos. Voisitko lukea äänen? Löydät maasta jonkun eläimen jälkiä. Joo. Joo, et tiedä. Et tiedä, mikä eläin se on. Joo, eli sinä löydät jonkun eläimen jälkiä. Ymmärrätkö tämän? Kyllä. Jälki. Joo, okei. Okay. Ja kysy minulta. Sinä olet minun kanssa siellä jossain metsässä. Kysy minulta, mitä sä kysyt. Mä kirjoitan tänne 8. Joo. Mitä sä kysyt minulta? Hei. Sieni. Kato. Mitä? Joo, kato. Sieni, kato. Siellä. No niin. Joo. Siellä on muuttujälkiä maahan, mutta mä en tiedä, mikä se on, millainen eloin se on. Joo. Jatku, mikä se on? Tai sitten minkä, jos me kysytään noin, kato, minkä eläimen, eläimen jäljet, missä, ehkä lumessa. Joo. Lumi, lunta, joo. Ja jos maa on märkä, sitten siellä on. Joo. Mutta kyllä lumissa. Tai sitten maassa, jos ei ole lunta. Kyllä. Maassa, joo. Jos on, no nyt on talvi, onko lunta siellä? Täällä on kyllä lunta. Onko siellä lunta? Siellä, missä sä asut? Asun nyt Suomessa. Joo, onko lunta? Ei vielä.
Okei, täällä on kyllä. No, laitetaan sitten kirjoiteta maassa, jos haluat jo. Minkä eläimen jäljet on maassa? Esimerkiksi. Joo. Mitä vielä? Onko karhun? Joo. Ehkä, tai onko ketu? Voi olla karhu ja ketu. Ja, Joo. Puhutko englantia, Akash? Joo, kyllä mä voin. Joo. Jos minä nyt sanon englanniksi ja sinä sitten puhut suomeksi. Eli kato, can it be fox or wolf? En tiedä. Mm-hmm. Se on, mä ajattelin, että se on karhu, koska... Eli suomeksi. Voiko tosi iso sitten. Okei. Voiko olla karhun? Mm. Joo. Karhun jälkeä? Joo. Joo, sinä kysyt minulta. Joo, voiko olla karhun jälkeä? Kyllä. Mm. Joo. Voiko olla karhun jälkeä? Voiko olla karhun jälkeä? Joo, voi olla. Voi olla. Pelkäätkö sä nyt karhua? En nähnyt karhua. Joo, en ole koskaan nähnyt karhua. Joo, haluatko nähdä? Kyllä, mä haluan ruskia karhua. Okei. Hello, I would like, how to say, miten sä sanot suomeksi? Haluaisin nähdä. Joo, haluaisin nähdä. Joo. Ruskian. Ruskian, kyllä. Karhun. Some kind of brown bear, yes. Joo. Ruskian karhun, kyllä. Okei, hyvä, kato. Tosi hyvä. Kiitos. Ja no otetaan vielä ehkä sun kanssa. Otetaan kyllä numero 7 takas. Tämä. Kuulet. Joo. Kuuletko jonkun eläimen äänen? Et tiedä, mikä se on. Joo. Ääni. Joo. Joo. Jonkun eläimen äänen ja sinä et tiedä, mikä se on. Puhu mulle. Mitä sä puhut mulle? 7. Hei, sieni, kuulitko mitä? Siellä on. Joo. Hei. Ääni tuo on. Joo. Hei. Sieni, kuuletko? Joo, kuuletko? Joo. Tuo on ääni. Mikä se on? Joo. Tai heti sitten, mikä ääni se on? Mikä ääni se on? Joo. Okei. Mikä ääni se on? Mm. Voiko olla? No niin. Tai ehkä. Mikä eläin tai ehkä lintu? Joo. Ehkä. Se voi olla lintu. Joo. Mikä lintu? Mikä lintu? En. Ehkä. Josten. Ahaa, metsässä. So on. No, joo. Miten se sanotaan metsässä suomeksi? Josten tai jouks. Joutse. Joutse. Joo. Mä näytän pieni hetki. Hetkonen. Mennään vaikka tänne. Se tämä. Missä? Ei, se on ei. Mitä? Joutsen. Ei, joutsen tämä. Joo. No niin. Tässä. Mutta joo, metsässä, kyllä. Voiko olla? Joo, voi okei. No joutsen. Joo. Hetkonen.
Ja näetkö sä, mikä on joutsi sitten? Se on tuo ase, onko joutsi? Joo, se olen on tuo... nähnyt Suomessa. Onko se tämä? Ei. Joutsen. Ei, lintu. Mä tarkoitan tuota asetta. Onko se vai ei? Mikä se on? En tiedä, joo. Mutta tuo on joutsen, kyllä. Ei, mä katson vain, että mikä tuo oli. Onko se ase vai mikä se oli? Joo. Mutta ei se mitään. Ehkä. Joo. Joutsen. Siis mitä joutsen? Ääni. Mikä se on? Ajattelin. Joo. Ehkä se on. Se voi olla joutsen ääni. Kyllä. Tai... Joutsenen. Joo. Ehkä se voi olla joutsenen. Kato, noin. Joutsenen ääni. Näetkö, Akas? Joo, kyllä. Mä näin. Okei. Mutta mulla ei ole... Okei, no annetaan olla noin. Joo. Ehkä se voi olla joutsenen ääni. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Mitä voisit lisätä? What you could add? Se voi olla joutsenen ääni tai kyllä. Joku eläimen. Mä en tiedä mikä, mutta toivottavasti sä tiedät joo, mikä. Joo. Tai olisiko jonkun eläimen ääni. Joo. Kyllä. Joo. Ja sitten sä voit kysyä multa, niin kuin, mitä sanot? Mitä ajattelet? Joo. What do you think? Mitä ajattelet? Jos sinä puhut mulle. Joo. Mitä ajattelet? Kyllä. Mitä ajattelet? No niin. Nyt on hyvä. Kuka on siellä keittiössä laittamassa ruokaa? Oletko sinä, Akas? Ei, mä haluan tehdä teetä, mutta joo. Sä soit mulle sitten, mä tulin takaisin okay. Vastaamaan. Okei, <Okay. laughs> no nyt sinä pääset kyllä laittamaan teetä. Joo. Juotko sä mustana? Ei mustana. Mitä sä laitat teitä? En sama juon teetä. Juotko maidolla? Nonni. Kyllä. Joo, sitä maidolla, kyllä. Kiitoksia. Mene vaan. Kiitos. Mene vaan laittamaan teitä. Kiitoksia sulle. Sitten. Nyt minä en ihan muista, että ketkä kaikki on täällä. Hetkonen, mä tarkistan. Eli täällä on Tinley. Tervetuloa. Tinley. Joo. Joo. Haluatko puhua? Minä haluan. Joo. Kyllä. Numero 6. Lue ensin tämä. Lue äänen. Joo. Olet mesassa auttamassa valokuvia metsän eläimistä. Sinun mielestäsi retki onnistui hyvin. Joo. Mitä sä puhut mulle? Eli ehkä metsässä me ollaan yhdessä. Joo. Minä ja sinä. Ja sinä otit paljon valokuvia metsän eläimistä. Sulla on hyvä mieli. Mitä sä puhut mulle? Puhu. Numero 6. Joo. Ole hyvä. Mielelläni metsään. Me ollaan nyt metsässä. Joo. Sinä olet ottanut paljon valokuvia eläimistä. Joo. Ja mitä sä puhut mulle nyt metsässä?
Vessassa. Joo. Mitä sä puhut? It is a wonderful day today. Minä iloinen auttaa valokuvaa eläimasta. Hyvä. Olen tosi iloinen tänään. Joo. Koska? Minä sen paljon uuden kokemuksen. Okei. Mä kirjoitan ensin, että koska olen ottanut. Joo. Olen ottanut. Mitä sä olet ottanut? Uuden kokemusta. Ei. Valokuvia. Kuvia. Olen ottanut. Olen ottanut. Valokuvia. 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 Eläimas. Joo. Esimerkiksi. Mistä eläimestä? Mikä? Poru. Joo, okei. Okay. Olen ottanut valokuvia poroista. Poroista ja karhu. Ja karhusta. Karhusta. Okei. Okay. Olen ottanut valokuvia poroista ja karhusta. Kyllä. Joo. Hyvä. Ja mitä? Linnu. Okei, linnuista. Joo, lintu. Linnuista, poroista, karhusta ja linnuista. Joo, linnuista. Lintu, bird. Yes, Tinli. Joo, ja linnuista. Kyllä. Hyvä. Entä sää esimerkiksi? Sää. Millainen sää tänään on metsässä ja siellä, missä me ollaan? No. Ehkä Pohjois-Suomessa, Lapissa ehkä. Kerro, millainen sää tänään on? Sää on paljon lunta. Okei. Okay. Joo. Täällä metsässä täällä on kyllä paljon lunta. Joo. Ja tosi kylmä. Joo. Mutta minä iloinen. Joo, mutta tämä retki. Joo, metsäretki, mutta retki on jäänitä. Joo, mutta tämä retki jännittää. Okei. Tämä retki jännittää minua, mua ja se onnistui hyvin. Joo. Onnistuiko? Kyllä. Eli se menee hyvin, Tinli, tämä retki, metsäretki. Metsäretki. Joo, se menee hyvin. Kaikki on hyvin. Joo. Kyllä. Joo, mutta tämä retki jännittää ja menee oikein hyvin. Really well, is it? Yes, oikein hyvin. Se menee oikein hyvin. Kyllä, tosi hyvä. Kiitos. Okay. Ota vielä, Tinli, haluatko? Numero 5, kato, tämä. Joo. Mesassa on vaarallinen tilanne, mikä varoitat kaveria. Joo. Eli mä oon sun kaveri, me ollaan metsässä. Joo. Vaarallinen tilanne, dangerous situation, mikä?
Hey, Seni. Kamea on vara li kamea on vara vara varalisia koska siis käärme, oliko käärme? Käärme. Okei. Kato, eli sinä puhut mulle. Oh, kato. Käärme. Tuolla on, joo. Joo. Tuolla on käärme. Vihreä käärme. Joo, vihreä käärme. Käärmeä. Se on vaarallisia. Se on vaarallisia ja myrkyllistä. Se on tosi vaarallinen. Ja tämä kato, tai sitten vielä varo on hyvä sana. Kato, mä haluan lisätä, eli kato, tai sitten varo voit sanoa. Tinley, varo, voit sinä puhua minulle, varo, koska on vaarallista. Varo. Kyllä. Se on tosi vaarallinen ja myrky puhuva. Millainen käärme? Myrkyllinen, niinkö? Tinley? Nyt mä en kuule. Tinley? Tinley? Kuuletteko mua? Eikä nyt jo poikki. Tapahtui. Joo, entä nyt? Onko ok, Tope? On. Joo. Onko Tinley täällä? Onko Tinley? Ei. Tosi vaarallinen ja myrkyllinen. Kuuletteko mua? Kuulin. Hyvä, okei. Vaarallinen ja myrkyllinen. Mutta Tinley, mä en tiedä, onko täällä. Joo. Olet. Okei, kyllä. Joo, se on tosi vaarallinen ja myrkyllinen. Joo. Hyvä. Kiitos, kyllä, että sinä varoitat minua, Tinley. Joo. Ja kun sinä varoitat, sinä puhut varo. Tope, ymmärrätkö sä tämän? Varo. Joo, ymmärrän. Yes. Elikkä englanniksi mikä oli se? Varo. Okei. Mä en tiedä. Varo englanniksi. What's up? Or maybe also look. Is it? Yeah, look. Kato. Look. Okay. Beware maybe also, no? Yeah. Beware. Joo, okei. Okay. Hyvä. Kiitoksia. Tinley, kiitos. Tope, kiitos avusta. Joo. Sitten, onko täällä hetkonen? Katon vielä. Täällä on Nikolai. Kuuletko? Tervetuloa. Moro. Moro. Ootko sä Suomessa? Joo, on Suomessa tällä hetkellä. Joo. Missä olet? Missä päin Suomi? Mä oon Kokkolassa. Okei, Kokkolassa. Joo, mä oon täällä Kemissä opettamassa, kyllä, kotona. Ilman kameraa, koska vauva on täällä mun vieressä, että en... Ei se haittaa. Joo, kiitos. En pysty valitettavasti avaamaan kameraa, mutta me jatketaan. Voisitko sä ottaa tämän? Numero 4. Joo. Niin. Haluat mennä mukaan metsästysretkelle. Mitä sanot? Joo, eli minun kanssa.
Mitä sä sanot? Mitä sä puhut mulle? Metsästysretkelle. Niin, mä lähetän metsästysretkelle sun kanssa. Minä tiedän. Kyllä. Niin, eli niin. Sinä haluat mennä. No, ehkä sä kysyt, että pääsetkö sä mukaan? Sä voit kysyä multa, että hei, pääsenkö mä mukaan? Haluatko sä mukaan? Joo, pääsenkö? Mä kirjoitan. Pieni hetki. Pääsenkö mä mukaan? Mihin? Mihin? Metsästysretkelle. Jeps. Metsästysretkelle. Joo, totta kai sä pääset. Mitä muuta sä kysyt multa? Kysy lisää. Pitääkö varoa? Nikolai, mitä sä kysyt multa? Esimerkiksi milloin, mitä ottaa mukaan? Mitä vaatteita pitää laittaa päälle esimerkiksi? Etkö sä tiedä? Etkö sinä tiedä itse? Kyllä sinä tiedät, mutta voit kysyä jo, mitä vaatteita? Jatka. Jatka tätä kysymystä. Mitä vaatteita mun pitää laittaa päälle? Okei. Mitä vaatteita mun pitää laittaa päälle? Joo. Kysy lisää. Mitä sä aiot tehdä metsässä? Okei, hyvä. Mitä? Onko tämä hyvin kysymys? Joo, tai sitten meinaat, Nikolai, jos tämmöinen puhekielinen sana. Mikä suunnitelma sulla on? Joo, mikä suunnitelma sulla on, kyllä. Tai mitä meinaat? Mitä meinaat? Mitä sä tarkoittaa meinaat? Mitä aiot? What mitä are aiot? Going? Joo. Onko se sama sana? Kyllä, mutta se on puhekielinen sana, puhekielessä, meinata. En kuullut yhtään. Joo, no nyt sinä tiedät. Nyt mä tiedän. Joo. Se on hyvä sana kyllä, mitä meinat? Mitä meinat tehdä? Niin. Mä kirjoitan tähän vielä aiot. Sama juttu. Joo, tehdä. Metsässä. Siellä, metsässä, joo. Metsässä. Hyvä. Kysy lisää. Hetkonen, mun pitää luulee ensin. Okei. Niin. Pääsenkö mä mukaan? Mitä vaatteita? Mitä meinaat tehdä? Otetaanko valokuvia? Joo. Otetaanko kamera mukaan? Niin. Joo. Otetaanko kamera mukaan? Joo, hyvä kysymys. Tykkäätkö sä ottaa kuvia? Tykkäätkö sä ottaa valokuvia, kun sä oot metsässä? En mä tykkää. Okei. Hyvä. Tykkäätkö sä käydä metsässä? En tykkää. En ollut metsässä pitkän aikaa. Okei, joo. No niin, no se on hyvä paikka. Käärmeitä. Joo, joo. Mutta täällä esimerkiksi, täällä missä mä asun, Kemissä mä asun Lapissa, mä en ole koskaan nähnyt kyllä käärmeitä. Ja käyn joskus poimimassa marjoja ehkä kesällä ja sitten no ehkä siineä, mutta harvoin. Joo. Tai sitten vain käyn mökillä, siellä on metsä paljon, mutta ei ole käärmeitä, mä en ole nähnyt koskaan täällä, ehkä siellä Etelä-Suomessa. Missä Kokkola on? Onko se Keski-Suomessa? Joo, Kokkola. Se on niin kuin 400 kilometriä. Kemin? Kemi, joo. Joo, se on Keski-Pohjanmaa.
Joo. Okei. Okay. Hyvä. Oletko sä töissä siellä? Olen töissä täällä. Olet. Okei. Okay. Kyllä, kyllä. Eli ei ole aikaa käydä metsässä. Raha täytyy tienata. Mä ymmärrän tosi hyvin, kyllä. Hyvä. Ota vielä, jos haluat. Otetaan vielä seuraava. Mikä se olisi tämä? Ajat autolla ystäväsi kanssa. Yhtäkkiä näet tiellä jonkun eläimen eminkä. Hyvin puhut muuten suomea. Eli mä ajan autolla mun ystäväni kanssa. Kyllä. Yhtäkkiä. Mitä sä tarkoittaa yhtäkkiä? Yhtäkkiä. Jos suddenly. Tai venäjäksi mä voin sanoa neожиданно. Yhtäkkiä. Kyllä. Yhtäkkiä näet tiellä jonkun eläimen. Minkä? Ymmärrän nyt. Mitä sä sanot? Pysähtykää tässä. Pysähtykää. Joo, kato. Tiellä on eläimen. Joo, mikä eläin? Mikä? Karhu esimerkiksi. Oho, tiellä on ruskea karhu. Tiellä on ruskea karhu. Joo, on ruskea karhu, joo. Mitä vielä? Vai onko se susi? Ei. Ei ole. Hirvi. Hirvi. Okei, eli pimeä. Onko? Se on tuttu juttu Suomessa. Joo. Tiellä on ruskea karhu. Onko se hirvi? Vai onko se hirvi, joo. Joo, koska sinä et näe hyvin, on pimeä. Niin, joo. Joo. On niin pimeä. On niin pimeä, että en näe hyvin. Joo. Joo, että näe hyvin. Kyllä. Hetkonen pitää vähän. Jups. Noin ja sitten noin vielä. No niin. Joo, mitä muuta? Sun pitää varoittaa, mä voin sanoa. Nyt en ymmärrä. Joo, eli on niin pimeä, etten näe hyvin. Sun pitää, anteeksi, mitä pitää? Eli mä voin sanoa kaverille, Joo. Että pitää varoa. Okei, hyvä. Pitää varoa ja ajaa hitaammin. Okei. Ja ajaa hitaammin, kyllä. Ja ajaa hitaammin, koska Suomessa niitä hirvikolareita esimerkiksi aika paljon. Joo. Elikkä jos, joo, ymmärrät kyllä, mistä mä puhun. Erityisesti täällä Lapissa. Poroja, joo. Mä en tiedä, mitä siellä, missä sä asut, onko niitä autokolareita eläinten takia, onko paljon, ei. Siellä, missä sä asut, ei ole. No niin, mutta täällä on paljon kyllä. Joo, pitää varoa ja ajaa hitaammin, kyllä. Jep. Ajat sä itse autoa? Kyllä, mä ajan. Kyllä, autoa. Niin minäkin. Oot sä koskaan ollut tuollaisessa autokolarissa? Oletko? Ei milloinkaan. Okei, joo. Esimerkiksi no vaikka hirvikolarissa. Joo, niin. En minäkään, mutta mun hyvä kaveri Sodankylässä, kun se lähti sieltä kotoa Rovaniemelle ja joutui just hirvikolariin ja oli lasten kanssa
oli autossa, mutta onneksi kaikki meni hyvin. Joo. Koska hän ajoi hitaasti. Joo. Niin. Hyvä. Kiitoksia. No niin. Ehkä meillä on yksi tunti meni vauva täällä, nukkuu mukavasti, mutta mä luulen, että juuri tätä me jatketaan luontoa, eläimeä ensi viikolla teidän kanssa, jos sopii. Sunnuntaina. Kyllä, joo. Ja sitten tai mä ilmoitan, jos onnistuu esimerkiksi torstaina jo, mä ilmoitan. Siellä jossain Instagramissa tai Facebookissa. Maria Aholla sitten laittaa ilmoituksen, jo mainoksen tai kutsun. Niin. Kyllä. Kiitoksia Nikolai, Akash, Tope. Kiitos sulle. Ja kaikki. Boris, kiitos. Tinley. Nähdään ensi viikolla sitten. Niin, nähdään. Kyllä. Okay. Nähdään. Moikka. Moikka. Moi. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.